No niin, tervetuloa tämän kertaisen videon pariin. Tällä kertaa meillä on Carsonin tankki. Ensisilmäys, ensikatsaus. Vaikuttaa todella hyvältä tämä malli. Tämä on 1:16 muistaakseni. Joo. Eli Leopard. A25 Carsonin malli. Ja tää on todella hauska malli. Mullahan yksi tankki on aikaisemmin ostettuna ja se on se on M41 Abrahams. Ja tämä on tää on siitä hauska, että tähän saa kuulia. Tällä voi niinku ampua kuulella oikein. Että tuossa on tuossa on täyttöaukko. Sinne menee kuula, että se ampuu yhden kuulan kerrallaan. Tää on tosiaan toinen tankki mulle vasta. Että mulla ei aikaisemmin kokemusta näistä tankeista. Mutta oli ihan hauska, sen takia mä ostin tää, koska tää on ihan hauska kapistus. Ja muutenkin mä oon alkanut kiinnostaa kaikki nämä sota-aiheiset systeemit. Tää on aika yksinkertainen rakenne. Muoviahan tämä on. Mutta siis muuten niin kuin ideanahan tää on todella loistava. Kyllä tää on ihan mukava peli. Tässähän on niin kuin telat kääntyy ja tykki ampuu kuulia sieltä. Sitten siellä on pianoiskonekivääri. Sitten sinne saa jonkun ukon sinne luukkuun, sieltä voi avata luukun. Joo, mutta tämä oli tämmönen pikakatsaus tähän malliin. Ja näemme myöhemmin tämän ajovideon parissa näihin kuviin ja tunneihin.